No niin, morjesta vaan taas kaikille mun kattoissa siellä. Mun nimi on Finfutsu jälleen kerran ja nyt toista saa käteen vähän pienemmälle V-Login parille tästä aamusta. Nyt on torstai aamu, halusin tehdä tätä V-Login vaan ihan sen takia, koska mulla on tällä hetkellä vähän tylsempää ja halusin jo vähän jotain puhua näistä asioista tässä ja Kaaka on kerran vähän sen tässä, elikkä... Kyllä vaan Kaaka on hyvää kevytmaidon kanssa. Opoitaja kevytmaito, niin ai että kun tulee hyvä. Mutta joo, ei keskustella Kaakaosta sen enempää, vaan nyt keskustellaan tästä uploadaushommasta, mikä nyt on. Mulla on vähän pientä tällaista juttelua. Mä tiedän, että nää V-Logit voi olla joitakin vielä tylsiä, vaan haluu pelailuja. Mutta niinku, kyllä V-Logeikin. Mä tykkään tehdä paljon V-Logeikin, niin mä halusin tehdä tätä V-Login nyt tähän torstai aamuun, elikkä videoita on tullut, niin kuin mä haluan puhua tästä Minecraftista, minkä mä nyt aloitin, niin Minecraft on tullut aikaisempaa, niinku kaksi jaksoa tuli eilen yhdessä päivässä, kun me aloitettiin se. Ja sitten nehän tulee 10 minuutin jaksoissa, niitä tulee aivan hemmetisti, jos kuvaa tunnin. Ja sit jos mä uppaan enemmän kuin 15-20 minuuttia, mun uploadaus speedi on niin huono, että mulla ei niinku silleen niinku... Siinä niinku kestää aivan himun kauan upata niinku jotain 15-20 minuutin Minecraftia niinku, kun se on jo niinku jotain 400-500 megatavua, voi olla niinku hyvinkin. Niin siinä kestää aika paljon upata silleen, ja mikä niinku silleen tulee siitä, että ne on vaan 10 minuutin. Mä yritän upata niitä niin paljon kuin mä niinku pyrin siihen, koska niitä on aika paljon nyt, niitä on varmaan jotain yli 10 jaksoja mun koneella. 10 minuutin jaksoja yli varmaankin, jotain ehkä 15kin, niin ollaan kuvailtu kaksi kertaa ja tullut noin paljon, eli varmaan jotain 3-2 tunnin edestä matskuu mun koneella jo siitä, eli se tulee olemaan päivässä ehkä kaksi kertaa ja viikonloppuna ehkä maybe 3 kertaa. Mä yritän saada sitä alta pois, mutta niinku tiedätte, että Minecraft on kivaa, siihen tarvii niinku, siihen menee aikaa, siitä tulee pitkiä videoita, mutta mä en voi tehdä pitkiä videoita, mutta mä yritän niinku tehdä mahdollisimman paljon upata, eli jos ette muista, että niinku, et hei, tässä on nelosjakso, mä oon kattonut kolmosjakso, että miksi niinku tässä on niinku nelosjakso, niinku mun piti katsoa kolmosjakso. Siellä on yleensä screenshot attationi, annotonio, mikä se on attationi. Sellainen merkintä, että ahaa, tää lukee, että vaikka että number 1 täällä, tai niinku että aloita täältä, jos et oo kattonut yhtään tätä tällaista siellä lukee, niin sitten voitte kelata se. Elikkä niitä tulee olemaan aika paljon, te ette ehkä aina tuu näkemään ihan oikeetta hommaa. Ja se on nyt vaan silleen, mutta... Ja näin edespäin. Ja mä eilen kuvasin Battlefield 3. Battlefield 3 kuvasin vähän sniputtelua ja ehkä laitan sen myös Suomen pelaajien kanavalle, koska siinä mä en upannut pitkä aikaa mitään, mä haluan upata sinne jotain. Niin siinä menee varmaan se myös. Sitten just nyt tällä hetkellä V-Logissa nyt kun teen tätä V-Logia, niin samalla uppautumassa tässä on MV3 live-selostusta, mikä tämän jälkeen sitten tää Black Opsi tulee varmaan sitten sen jälkeen. Black Opsi tulee sen jälkeen kyllä vain. Ja sit meinasin tähän myös taas yhden MV2 jotain varmaan Ice Knife sniputusta tai live-selostuksen kanssa. Mutta Black Opsiikin tulee olemaan nyt taas live-selostuksena. Elikkä kaikki Black Opsi ystävät, niin pysykääs hereillä vielä tän viikon aikana, niin sieltä tulee Black Ops live-selostus Facecamin kerran. Sitten on tulossa sitä Minecraftia kyllä. Sitten eilen kysyttiin Skypessä, yksi tyyppi kysyi, että aiotko pelata sitä sun Arctic Chapter 3 ikinä enää läpi. Niin kun tiedätte, että Amnesia on aika pirun nähty homma, niin siitä mä en oikein silleen enää tee video, niin kuin näette, että niinku... Jos mä nyt tästä katson itse, niin te ette näe tätä, mutta... Täällä on niinku viimeisin Minecraft-video on upattuna 5. syyskuuta on tullut viimeisin, ja se on ollut... Onkohan toi? Se on 5. syyskuuta, kyllä vain. Siitä on jo yli kuukausi, kun mä viimeksi upannut niinku Amnesia viimeksi. Ja vievit on oikeastaan Amnesiassa vaan niinku 262, mikä on ihan hemmetin vähän verrattuna onkin MP3 muoppivideoihin, jossa niinku yli tonni on niinku tohon aikaan. Mut niinku MV2:han tuli 178 likea yhteensä, mikä oli aivan hemmetin paljon niinku sitä MV2 live-selostuksesta. Niinku. Ja siinä ei se ollut facecamia ja se laatukin vähän kuin jos mulla. Mutta niinku nyt tulee olemaan kaikki live-selostuksia. Mä koitan laittaa facecamin.
Ja toivottavasti tuutte pitämään kaikista vielä tämän viikon videoista. Ja muistakaa pysyä aktiivisena, tsekata mun kanavaa vaikka vähän väliin, koska subboxit voi pusta. Sä et näe sun etusivulla sun kaikki videoita, niin se on vähän huonompi homma silloin. Ja sä et niinku sitten niinku näe niitä kaikkia videoita. Ja sitten sä oot silleen, että milloin tulee lisää videoa, vaikka sun piti uudeta paljon. Se subboxit voi pusta paljon, suppaa tosi paljon tai tekee jotain YouTubessa. Ne ei kaikki näytä, mitä sä teet YouTubessa, niinku tiedät. Tai uppaa, jos paljon jotain. Niin, sitä sanotaan subboxin kusemiseksi. Mulla ei ollut oikein mitään muuta. Mä jatkan aamua kaakaolla. Ja vähän varmaan lisää kommentaroja näin edespäin. Eli siis kommentaroja, kyllä. Niitä voisi tuossa alkaa, vähän alkaa taas väsäilemään. Ja vielä pitää kysyä siitä, että ootteko te pitänyt siitä, nyt voi heittää kommenttiboksi laittaa siitä, että ootteko te pitänyt siitä, että siellä Minecraftissa on se toinen screen siellä ylhäällä vai onko se turha? Se nopeuttaisi mun uppautumista vähän enemmän, jos aina ei tarvitsisi laittaa sitä yläjuttua tai sitä toista sinne, mutta sehän on aina parempi ja hienompi, ja niin kuin me puhuttiin Odenkaan siitä, että älä ota sitä silti, että ainahan se on parempi, että on laatu, mutta vaikka on hitaampikin, tai vähän kauemmin menee, koska Ode joutuu uppaamaan ne YouTubeen, millä, ja Odella on vielä varmaan 2 kertaa, tai niin kuin vähän huonompi netti vielä, sillä on jotain 0.60 kaivaa uploadi, kun mulla on 0.80. Se on nyt on pakko juoda kyllä kaakaa, toi oli niin hyvä. Elikkä Odel on pikkasen huonompi netti vielä kuin mulla. Ja missäkäs sitä Minecraftissa vielä kauemmin upata. Eli jos Ode vaan uppaa niinku omalle kanavalle, ehkä silloin täällä on tietty jotain. Niin tota, se on silleen, että saatte päättää, jos haluatte enemmän Minecraftia. Mut sit tulee vaan sitä, se vaan poistuu sit se ylänurkka sieltä, mitä Oden ruudussa tapahtuu. Mutta se, että päätätte itse, voitte kommentoida siitä myös sinne, mutta mulla ei ollut mitään muuta oikeastaan tämän jälkeen. Pysykää aktiivisen mun kanavalla ja jakakaa vaikka kavereille Facebookissa, niin mä oon iloinen siitä. Mä kiittään, kuittaan, jatkan päivään ja hyvää päivätkoa. Se on, morjens!